Porissa taistellaan tärkeästä pisteestä, kun sarjassa 11 oleva Tässät saa vastaansa pykälä ylempänä olevan Bluesin. Sarjataulukossa joukkoiden välillä on ero ainoastaan 2 pistettä. Espoolaiset ovat vieneet nimiinsä kaikki tämän kauden 4 aiempaa kohtaamista. Vierailet vastaavat avausosumasta. Juuso Ikonen tarjoilee ja Henri Laurila iskee ranteella kiekon tarkasti reppuun. Osuma on Laurilalle kauden 5. Syöttöpiste myös KK:sta saapuneelle Mikko Alikoskelle. Muita huippupaikkoja ja avauserässä nähdä ja vieras komennossa erätauolle. Ässät aloittaa toisen erän vauhdilla. Stephen Dixon pelaa kiekon Eero Elolle, joka pääsee kokeilemaan 3 kertaa maalin edestä. Ja viimeinen kuti uppoakin Bluesin verkkoon. Osuma on Elolle kauden 7. Kauaa ei kotijoukkue näitä tasoitusta juhlia, kun Blues iskee. Mark Lee ja Jens Westin tekevät esityön ja Tommi Huhtala viimeistelee pienestä kulmasta taidokkaasti kauden 16 osumansa. Ja vain 30 sekuntia edellisestä aukeaa Bluesille seuraava paikka, kun Huhtala on tällä kertaa tarjoilijana ja Tomi Sallinen laukoo. Tilanta tarkistetaan videota myöten ja maalihan se lopulta on. Hetki edellisestä ja taas tulee. Marko Rosa lähtee kokeilemaan ja irtokiekko Juuso Ikosen kautta Teemu Rinkiselle ja lukemat muuttuvat 1-4. Näistä numeroista päätöserään. Kolmas erä on suurimmaksi osaksi pelkkää pelailua. Pari tilannetta toki nähdään. Ensin Bluesin 5. maali on erittäin lähellä, mutta kiekko tolpasta ulos. Heti perään Ässille avautuu paikka vastaiskuun. Lisämaaleja ei kuitenkaan nähdä ja näin Bluesille kauden 5. voitto Ässistä lukemin 1-4.